Mä oon Arttu Arono ja huoltoasentajana Loerilla. Loer valmistaa ja huoltaa sairaalakalusteita ja maahan tuo erilaisia fysioterapialaitteita. Huoltoasentajana mä huollan erilaisia sänkyjä ja erilaisia nostimia ja geriatrisia tuoleja ja suihkupritsejä. Huoltoja tehdään erilaisissa sairaaloissa, erilaisissa vanhainkodeissa, palvelukeskuksissa ja yksityisillä asiakkailla. Mä pidän työssäni siitä, että saa kohdata erilaisia ihmisiä ja heidän kanssa työskennellä ja saa korjata erilaisia teknisiä laitteita, koska pidän tekniikasta ja elektroniikasta ja tykkään selvittää ongelmia, mitä tulee työssä vastaan. Loerin tuotteet helpottaa hoitajia ja potilaita tässä arkielämässä ja Loerin tuotteet on kestäviä, niin kestää todella pitkän aikaa ja huolto vaikuttaa myös siihen paljon. Tässä työssä kohtaa paljon erilaisia ihmisiä, ikäihmisiä ja sairaita ja kaiken näköisiä ihmisiä. Ja hyvinvointiteknologia asentajatutkinto sopii sosiaaliselle, uuden oppimisen haluavalle ja tulevaisuudesta kiinnostuneelle ihmiselle.